Morjens hyvät katsojat. Se on sitten taas ei ajassa liiku tietenkään nytkin, vaan Ooppana Oulusta ja lähikuvassa meillä on tänään Oy Veikkaus AB:n toimitusjohtaja Matti Ahde ja me kuvaillaan täällä vaakunassa tätä hommaa Matin kiireisen aikataulun vuoksi. Tervetuloa Matti ohjelmaan. Kiitoksia. Lähdetäänpä liikkeelle niin kuin muidenkin vieraiden kanssa ihan täältä syntymäajosta, eli mikä se onkaan sulla vuosi ja syntymäpäivä? Jouluaaton aatto, siis 23. joulukuuta 1945 oli mun syntymä vuoteni, että tässä 50 paalu kovaa vauhtia lähestyy. Me tässä ollaan Matin kanssa sen verran vanhoja tuttuja, että ollaan asuttu samalla perällä, eli Hintan perällä täällä Oulun kaupungissa, ja välimatkaa meidän talojen välillä ei ollut kuin muutama 100 metriä. Minkälainen lapsuus sulla, Matti, oli? Teillähän oli aikamoinen iso perhe. Joo, meitä oli kaiken kaikkiaan sitten 7 lasta. Minä heistä vanhin. Ja lapsuus on ollut materiaalisesti hyvin köyhä. Mutta sanoisin kuitenkin, että henkisesti mä oon osannut kasvaa rikkaan lapsuuden ja nuoruuden. Muista meillä taisi olla 28 neliötä asuntopinta-ala, 1 huone, ja siinä kun 7 lasta sitten eli, niin sosiaalistui olosuhteiden pakosta. Ja kun mä olin sitten vanhin, niin tietenkin vanhimmalle tulee keskimääräistä suurempia vastuita, ja ensimmäisenä piti minun päästä töihin myös aikoinaan, että perhe jotenkin tuli toimeen. Että lapsuudesta voisi tietenkin kertoa erittäin paljon, mutta lyhyesti kun toteaa, niin se oli taloudellisesti todella köyhää aikaa. Mutta että rakkautta meidän kotona on aina ollut, ja henkisesti se on ollut erittäin positiivinen lapsuus ja nuoruus. No kun lapsuudesta mennään sitten pikkusen eteenpäin ja tultiin siihen nuoruuteen, niin mä muistan aina, että sä olit sillä lailla fiksu ja poikkeava kaveri, että meillähän oli siellä Hinta Humina sillä perällä, joka oli tämmöinen baari, jossa paljon vietettiin aikaa nuorten toimesta, jossa sinäkään et kovin paljon kyllä viihtynyt. Sulla oli näitä muita harrastuksia ja mielenkiinnon kohteita. Miten tämä nuoruus oikeastaan, minkälaisena sinä sen kokit? No Hintahan oli, voi sanoa, tämmöinen työläiskaupungin osa. Siellä oli pari leipomoa, jotka edusti taloudellisesti varakkaampaa väestöä. Ja tietenkin sitten oli nämä Yrjönäisen pellot ja noin maaomistuksellisesti oululaisittain suhteellisen suuria tiloja. Sareniuksen autotallit. Ne on sitä niin kuin parempaa, taloudellisesti vauraampaa Oulua, mutta muutoinhan se oli työläisten kaupungin osa. Ja minä muistan aina tämän Hintan tien, josta mä kuljin Laanilla kansakoulu ja kansalaiskoulu. Mehän välillä käytiin sitten Kellossakin asumassa 4 vuotta. Mutta se Hintan tie oli tärkeä tie, ja mä aina muistan, kun ihminenhän joutuu elämässä tekemään paljon valintoja. Ja tässä Hintan tiellä ihan vierekkäin toisella puolella oli uusi komea Hinta seurakuntatalo. Ja sillä tien toisella puolella oli tämä Humina ja hotelli Humina, niin kuin me sanottiin, kahvila ja ravintola. Ja varmaan molemmat tärkeitä paikkoja sinänsä, mutta että mä valitsin sen tien vasemmalla puolella oleva seurakuntatalon. Siellä onneksi oli urheilusali ja koripalloharrastus ja monet palloiluharrastukset toteutuivat siellä. Mä vedin nuorisokerhoa, seurakunnan nuorisokerhoa ja erilaisia urheilukerhoja. Ja muistan tietenkin Teppo Heikkisen ja Raimo Rädyn, joista tuli sitten ihan menestyksekkäitä urheilijoita, jotka oli minun koripallo-ohjauksessa, ja huomasin, että ne olivat palloilullisesti ja urheilullisesti hyvin lahjakkaita. Mutta myös sitten tässä seurakuntataloympäristössä
koin ehkä ensimmäiset kosketukset myös musiikkiin. Siellä laulettiin Typen lauluveikot, muistan tuolloin pitivät siellä joskus konsertteja ja lauloivat joulukirkossa. Ja tämän takia niin mä sanoisin, että mä astuin askeleen vasemmalle silloin ja silloin se oli seurakuntakoti, mutta sitten myöhemmin yhteiskunnassa on ollut erittäin kiitollinen tuolle rakennukselle ja sille toiminnalle, jota sen talon sisällä tapahtui. Ja sitten elämässä mä astuin edelleen vasemmalle. Siitä jatkettiin vasemmalle, niin oli typpitehdas ja sinne töihin ammattiosastoon ja sitä kautta työväenliikkeeseen. Ja sitä kautta sitten hyvin rikkaaseen ja mielenkiintoiseen maailmaan. Aivan. Tuossa koulunkäynnistä tuli sulla mainittuakin jo, että kävit siellä Laanilan koulussa, kansakoulussa, kansalaiskoulussa. Sen jälkeen ilmeisesti menit ammattikouluun. En mennyt ja menin. Siis se tapahtui siten, että kun kansalaiskoulu päättyi, mullahan oli kiire päästä töihin. Meillä oli kotona paljon lapsia ja oli taloudellisesti niukkaa, että se oli ihan välttämättömyys. Ja mä pääsin sähköoppilaaksi Oulun typpitehtaalle. Ja mä kävin iltakouluna Pohjois-Pohjanmaan keskusammattikoulu. Että mä olin päivät töissä ja sitten illalla olin täällä koulussa. Pelasin jalkapalloa, lentopalloa ja koripalloa Suomen sarjatasolla. Oli valokuvakerhossa, typesakkikerhossa. Lauloin tuomioseurakunnan poikakuorossa. Toivo Kukkonen, joka oli Laanilan koulun rehtori tuolloin ja mainio kuoronjohtaja, niin hän veti minut sitten mukaan tähän Oulun kirkkokuoroon, jossa muuten Jamppa Tuominenkin tuolloin lauloi rinnakkain. Seistiin ja kovaa laulettiin, hyvä kuoro. Ja sitten kun mä menin Typelle töihin, niin mä menin myös Typen lauluveikkoihin, jota tuolloin johti Toivo Kukkonen. Ja se musiikkihan on antanut minulle valtavasti perspektiivejä, että se on ollut tärkeä osa mun koko elämää. Urheiluohella niin äärettömän tärkeä osa, että olen kiitollinen Toivo Kukkoselle ja monille niille, jotka ovat aukaisseet tämän musiikin maailman minulle. Tämä minun kouluni tapahtui siis iltakouluna, mutta onneksi Pohjois-Pohjanmaan ammattikoulussa oli iltalinja ja näin sitten minusta tuli sähköasentaja. 4 vuotta olin Typellä sähköasentajan töissä ennen kuin lähdin sitten Työväen Akatemiaan Kansankorkeakouluun Kauniaisiin. Siinä jossain välissä ilmeisesti kävit sitten armeija. Missä päin palvelit ja olitko upseeriainesta? Vapaaehtoisesti menin armeijaan vuonna 1964 kesäkuussa alokkaaksi tuohon Oulun kasarmille Pohjanmaan tykistörykmentti ja viestikomppania tai viestipatteri. Ja minusta tuli alikersantti. Sitten minä olen käynyt tämän maanpuolustuksen kurssin ja reservissä nyt sitten noussut kersantiksi. No se armeija oli minulle tämmöinen välttämätön paha, niin kuin jokaisen nuoren miehen tuolloin oli tapana käydä. Ja mulla oli kiire tietenkin sieltä pois töihin ja edelleen perheen keskelle. Ja sitten tietenkin myös halusin kehittää itteeni ja valittavana oli, että lähdenkö tekniseen kouluun tai sitten tänne Työväen Akatemiaan. Ja nämä yhteiskunnalliset asiat alkoivat minua niin paljon kiinnostamaan, että ne veti sitten pitemmän korren ja olen kyllä tuollekin valinnalle onnellinen, koska kyllä minä en mikään tekniikan ihminen sitten loppujen lopuksi kuitenkaan ole, vaan kyllä nämä yhteiskunnalliset asiat oli mulle ilman muuta niin kuin paljon lähempänä ja paljon tärkeämpiä. Armeijan jälkeen, niin kuin tuossa totesit, suuntasit jo sitten tuonne politiikan puolelle ja yhteiskunnan asioiden hoitamiseen, mihin sulla oli kiinnostusta. Käydäänpä pikkusen läpi tuota sun urraas, mitä sinä olet tehnyt. Olet ollut valtakunnan huipulla politiikassa mutta mistä se lähti? Tuossa vähän valotit, että... Ehkä kaikkein tärkein asia oli se, että kun mä menin Typelle sähköasentajan oppilaaksi, niin minun oppi-isäkseni tuli sähköasentaja Veikko Jylhänlahti.
hän oli erittäin hyvä ensinnäkin ammattimies, mutta sitten hän oli valtava sivistynyt henkilö, yhteiskunnallisesti valveutunut ja suuntautunut. Että mä muistan kaikki kahvitunnit ja ruokatunnit, kun me hänen kanssa filosofoittiin siellä pienessä kopissa, kaasutuslaitoksen sähkökopissa. Ja ne oli minulle kyllä valtavan tärkeitä hetkiä. Ja hän myös veti minut mukaan ammattiyhdistystoimintaan. Minusta tuli nuorisojaoston puheenjohtaja. Ja ensimmäiset kurssit kävi nimenomaan Sähköliiton järjestämillä kursseilla, jossa tämä kiinnostus koko ajan vaan kasvoi. Sitten varmaan Veikko Jylhälahti myös oli se henkilö, joka rohkaisi minua menemään Työväenakatemiaan. Vuonna 1966 mä sinne menin ja 2 vuotta olin. Opiskelu meni erittäin hyvin ja sitten minun piti lähteä Tampereen yliopiston yhteiskunnalliseen jaostoon. Mutta juuri tällöin mun äitini joutui työkyvyttömyyseläkkeelle ja isä ja äiti vielä myös erosi. Niin oikeastaan musta tuntui, että silloin mun pitää palata tänne Ouluun ja yrittää löytää työ täältä. Ja niin sitten täällä sattui olemaan Sosiaalidemokraattisen nuorisoliiton piirisihteerin paikka. Oulu ja Lapin lääni oli toiminta-alueena ja minut valittiin tuolle paikalle. Ja siitä nyt sitten oltiin jo niin kuin huomattavan paljon pitemmällä tällä politiikan syövereissä. Se oli aktiivista nuorisotoiminnan aikaa. Mä muistan, perustin varmaan jonkun 230 uutta nuorisosastoa eri puolille Pohjois-Suomea ja satoja jäseniä. Oli voimakas innostus. Oli Vietnamin sota nosti nuorisoliikettä eri puolilla maailmaa ja Tsekkoslovakian tapahtumat nosti nuorisoa eri puolilla maailmaa ja se heijastui ihan tänne Pohjois-Suomeen saakka. Meillä oli hyvä meno päällä ja sen sitten seurauksena vuonna 1970, kun tuli vaalit ja mä sain ensimmäistä kertaa äänestää eduskuntavaaleissa, niin joku keksi, että minut pitää saada ehdokkaaksi ja niin minä meidän puolueen esivaalissa tuli valituksi ja kaikkien yllätykseksi sitten myös 70 tuli valittua eduskuntaa. Mitkä tekijät, Matti, sinun mielestä vaikuttivat sinun eduskuntaan pääsyyn? No sitä on aina vaikea niin kuin sanoa. Itse äänestin itseäni, sen olen aina sanonut, että jos ei itse luota itseensä, niin sitten ei voi näihin tehtäviin edes hakeutua. Sattumaa se kuitenkin oli, että minusta tuli ehdokas. En minä ollut koskaan ajatellut, että mä olisin joskus kansanedustaja. Mutta sitten kun mä olin ollut aktiivisesti mukana ammattiyhdistystoiminnassa, sitten tämä nuorisoliike, suuri ikäluokka 44, 45, 46 syntyneet saivat ensimmäistä kertaa äänestää. Tämä toisen maailmansodan jälkeen, kun toisena otettiin sukset pois jalasta, niin syntyi suuri ikäluokka ja ne oli ensimmäistä kertaa ääni-ikäisiä. Monet niistä halusi antaa äänensä nuorelle, ikätoverilleen. Sitten tämä urheiluharrastus, lauluharrastus, sakkiharrastus, valokuvausharrastus, jotka oli silloin minun harrastuspiirissä, niin ne toi laajaa ystävää joukon jo hyvin varhain. Että mä luulen, että tämän tyyppisillä seikoilla oli sitten niin kuin ratkaiseva merkitys siihen, että vuonna 1970 minut valittiin eduskuntaan, jolloin myös ensimmäistä kertaa sain itse äänestää eduskuntavaaleissa. Olit sitten kansanedustajana useamman kauden. Jossain vaiheessa sinusta tuli Suomen ensimmäinen ympäristöministeri ja sen jälkeen etenit uralla, olit viimeksi kai puhemiehen paikalla eduskunnassa aktiivikautena. Ja mikähän oli syy, että tätähän spekuloitiin paljon Suomessa ja Oulussa varsinkin. Oliko teillä Sorsan kanssa siinä vaiheessa joku kriisiriitatilanne menossa, että sinut ikään kuin pullautettiin siltä paikalta pois? Niin mähän olin 21 vuotta eduskunnassa ja 7 vuotta siitä olin meidän eduskuntaryhmän puheenjohtajana. Sitten mä olin valtion urheiluneuvoston ja valtion nuorisoneuvoston puheenjohtajana. Sitten mä olin puolueen varapuheenjohtajana noin 10 vuotta ja ministerinä 5 vuotta, ensin sisäministerinä ja sitten olin perustamassa ympäristöministeriön ja olin sitten Suomen ensimmäinen ympäristöministeri, josta mä oon ehkä kaikkein iloisin ja
uskaltaisinko sanoa jopa ylpein niin kuin poliittisen elämän saavutuksistani. Ja sitten tietenkin suuri tapahtuma oli, että minut valittiin eduskunnan puhemieheksi. Ja siinä mä olin noin 2 vuotta. Siinähän sitten oli dramatiikkaa, kun tuo puhemieheksi komennus päättyi ja Sorsa valittiin puhemieheksi minun paikalleni tämän jälkeen. Sitä oli edeltänyt kuitenkin ratkaisu, jonka minä itse halusin tehdä. Mä olin päättänyt, että enää seuraavien vaalien aikana minä en asetu ehdokkaaksi. Ja Veikkauksen toimitusjohtajan paikka oli auki ja minut valittiin tuolle paikalle, mutta sain kuitenkin Jukka Oinilan kanssa sovittua, että hän jatkoi vielä 1,5 vuotta eläkkeelle siirtymisiän jälkeen, jotta tämä eduskuntakauteni hoitaa melkein loppuun. Ja kun tämä päätös oli tehty, että mä hain Veikkauksen toimitusjohtajan paikkaa ja minut siihen valittiin, niin sen jälkeen alkoi kaikenlaiset spekulaatiot. Tuli kiinnostuneita puhemiehen paikasta ja tapahtui tietenkin minun varmaan 21-vuotisen poliittisen urani aikana kaikkein kielteisimmät niin kuin tapahtumat. Minusta kukaan meistä poliitikoista ei voi pitää itsestään selvänä jotakin paikkaa, ei edes puhemiehen paikkaa. Mutta se tapa, jolla tuossa operoitiin ja tämä vaihto suoritettiin, niin se ei minusta kestä päivänvaloa. Se ei ollut reilu. Ja se on tietenkin, niin kuin, siis nämä menettelytavat oli sellaisia, jota minä en kerta kaikkiaan voi hyväksyä. Ja siitä sitten tämä keskustelu on syntynyt. Ja mä luulen, että moni minun tuttavani ja ystäväni ja vähän tuntemattomampikin niin koki tuon tilanteen menettelytapojen osalta ihan samalla tavalla. Muistan, että sain yli 1000 kirjettä tuon tapahtuman jälkeen, joka on hurja määrä Suomessa, koska suomalainen ei yleensä kynään taidettu. Ja ne olivat hyvin närkästyneitä, mitä tapahtui. Mutta sellaista politiikassa sattuu, ja joka politiikkaan lähtee, niin sellaiseen myös joutuu tottumaan. Niin, me jatketaan Matin kanssa tässä keskustelua. Siirrytään sinne Matin laajaan harrastustoimintaan. Ja tässä on Matti kertonutkin jo näitä muutamia harrastuksia, mutta sinulla on ollut mailapelejä, pallopelejä, ynnä muuta. Kerropa pikkusen niistä. Sä olit muun muassa pelasit aikanaan jalkapalloakin. No urheilu on tietenkin minun elämää sävyttänyt aina ja sävyttää edelleen. Se on ollut tärkeä osa Matti Ahteen harrastuksia ja voi sanoa, että Matti Ahteen elämää. Joukkuepelit ja pallopelit on ollut etusijalla. Joskin kyllä vuonna 1955 voitin Oulun piirin mestaruuden reikkalaisen roomalaisen painin piirimestaruuskilpailussa sarjassa alle 32 kiloa. Silloin me asuimme Kellossa ja siellä vaan painittiin. Kaikki pojat paini ja siellä Kellon työväentalo painisalilla sitten minäkin muutaman vuoden kersin tuollaistakin lajia harrastaa. Ja kun tätä haastattelua tehdään, niin mä nyt voi iloita Mikael Lindgrenin maailmanmestaruuspronssista, jonka tuo upea oululainen laajassa merkityksessä nyt Muhoksen voittoa edustava Mikael siellä saavutti. Niin jalkapallo on ollut tietenkin minulle tärkeä ja todella kun tuo polven ristiside sitten katkesi, niin se on saattanut olla käänteen tekevä minun elämäni kannalta, että kun sitten minä enää voinut edustustasolla jalkapalloa enkä muitakaan pallopelejä pelata, niin se suuntasi minua energistä nuorta miestä muihin harrastuksiin entistä syvemmälle ja silloin tuli nimenomaan tämä poliittinen toiminta. Että mä veikkaan, että mä vieläkin potkisin jalkapalloa jossakin sarjatasolla, jos mulla paikat olisi ollut terveenä. Sittenhän mä pelasin koripalloa ja lentopalloa Suomen sarjatasolla. Että tätä kautta sellaiset seurat koripallossa ensinnäkin kuin NMKY, ensinnäkin se Hintan seurakunta nuoret, NMKY ja sitten Oulun Pyrintö, johon me siirryttiin pelaamaan Suomen sarjassa koripalloa. Lentopallossa Oulusuu Heitto ja
ja jalkapallossa sitten sekä OTP että OPS. Ne ovat olleet minun seurojani ja niillä on ollut suuri kasvattava merkitys minun elämässäni. Että olen todella onnellinen, että olen ollut urheilutoiminnassa mukana. Sen lisäksi jälkeen mä aloin sitten harrastamaan tennistä eduskunta-aikana. Ja siinä mä saavutin työväenurheiluliiton mestaruuden jossakin vaiheessa. Ehkä se enemmän kertoi THL:n tasosta kuin minun omasta tasostani. Tietenkin nyt tämä tennis on niinku menettämässä otettaan ja golfi on saamassa nyt minustakin kuristusotteen. Että pari vuotta olen sitä harrastanut nyt kesällä ja 16 tasoituksella on valmistautumassa tässä Oulun golfkentän viimeisiin kisoihin tänä syksynä. Että se on tärkeää, että koko ajan elämässäsi, läpi elämän tämä urheilun kipinä pysyy. Se on terapiaa. Se on jokaiselle ihmiselle älyttömän tärkeä asia. Sama koskee musiikkia. Eli kun ikää tulee lisää, niin lajit muuttuu, mutta urheilussa pysytään. Se on äärettömän tärkeää myös ymmärtää, että sun on kehitettävä näitä lajeja ja löydettävä, koska urheilussa on paljon lajeja, jotka sopii siis kehdosta hauttaa. Matti, puhutaanpa pikkusen sun nykyisestä perheestä. Eli te menitte Hilkan kanssa naimisiin jossain vaiheessa, en muista vuotta. 77 tammikuun 1. päivä. Minä muistan sen tietenkin erittäin hyvin. Martinniemen työväentalolla pidettiin ensin Oulun tuomiokirkossa Aimo ajopastori ja kansanedustaja vihki meidät ja siitä sitten siirryttiin Martinniemen työväentalolle ikimuistettaviin häihin. Ja teillä on lapsia nyt, montako? No ensimmäinen syntyi sitten 8 kuukautta ja 22 päivää häitten jälkeen. Ja sitten tuosta 2 vuotta sen jälkeen meidän Jussi, siis Timo vanhin, nyt 16, käy Torkkelin kuvataidelukiota. Jussi on musiikkiluokalla Martinlaakson yläasteella 12 vuotta, jalkapalloilija, tenniksen pelaaja. Tiina on 10 vuotta ja käy myös musiikkiluokkaa ala-asteella ja pelaa koripalloa. Eli teillä on sitten ihan tämmöinen nykymittapuun mukaan jopa suurperhe. Kyllä, ja nyt siihen on liittynyt vielä vuosi sitten tämmöinen koira. Että kyllä, voisi sanoa, että kun me kaikki pakataan autoon, just ensinnäkin mahutaan sinne kaikki. Ja voidaan sanoa, että me kasvatamme kuitenkin Suomen asukaslukua tällä perhekoolla. Hyvä. Puhutaanpa pikkusen sun siitä mökkijupakasta, mikä oli täällä Oulun seudulla. Sinähän myyt tuolla Iisa olevan mökkis ja siitä on monennäköistä spekulaatiota käyty. Mikä se on, Matti, sinun oma näkemys tästä asiasta? Kerrotaanpa nyt se meidän katsojille totuus. No mä en ole voinut käsittää sitä koko keskustelua, että se on ihan mystinen asia. Se ensinnäkin, että se oli meidän oma mökki ja Suomessa oma mökki se saa myydä. Että se on ensimmäinen tosiasia. Ja toinen on sitten se, että sitä mökkiä ei ole tietenkään tehty talkoilla, vaan sen on tehnyt ihan ammattikirvesmies. Että oikeastaan kävi Heikki Hyttistä tämmöistä valtavaa hienoa kirvesmiestä sääliksi, kun yritettiin kertoa, että se on tehty talkoilla. Mutta siellä on tehty kyllä paljon talkootyötä, että siitä mä oon äärettömän kiitollinen. Mutta ne oli hirveän sosiaalisia ja hauskoja tilaisuuksia, että mä luulen, että me kaikki tykättiin, jotka niissä tilaisuuksissa oltiin. Mutta se, miksi me sitten myytiin se, niin kun köyhä mies tekee mökinkin, niin se tekee sen velalla. Ja kun me ei 3 vuotta ei sitä käytetty, kun me asutaan niin kaukana, se on liian kaukana meidän perheen nykyisestä asuinpaikasta. Ja kun se on liian upea paikka, pitää sitä vaan pakastimessa. Ja kun meidän pitää löytää nyt sitten lähempää meidän nykyistä asuinpaikkaa vastaava. Ja kun on syntynyt köyhissä olosuhteissa ja köyhästä kodista, niin ei ollut sitten varaa pitää tällaista ylellisyyttä. Ja näin me päädyttiin sitten perheen kanssa tähän myyntiratkaisuun. Ja mä oon nyt iloinen, että siellä on kuitenkin mökillä pitäjä ja hyvät isännät. Että se oli ihan käsittämätöntä se keskustelu, mutta tietenkin tässä poliittisessa elämässä on tottunut melkein mihin vaan. Että tämmöisestäkin aiheesta voi tehdä jopa ihan kohujuttu. Kyllä, eli voidaan todeta, että yleensä kun rakennetaan, olipa omakotitalo tai mökkihomma, niin tottahan siellä talkoita pidetään ja
ja se tapahtuu kaikkien kohdalla varmaan jossain vaiheessa. Ja se on ihan luvallista ja se oli kaiken lisäksi ihan hauskaa, että meillä oli aina niissä silloin kun niitä pidettiin hauskaa, mutta että kirvesmies Heikki Hyttinen sen mökin on tehnyt, että se on tietenkin. Ja sitten siinä on ollut kaikenlaisia apureita, mulla oli muurari siellä tietenkin, koska se on taas eri ammattitaidon vaativaa työtä. Ja sitten on tehty paljon talkoita, josta mä oon kyllä todella kiitollinen myös ihmisille. Mutta että juttuna niin se oli ihan uskomaton. Mutta semmoisia tähän elämään mahtuu. Nykypäivään siirryttäessä olet nykyään Veikkaus AP:n toimitusjohtaja. Onko tämmöinen johtajanimitys poliittinen palkinto vai millä perusteella siihen ihminen nimitetään? No siihen ei nimitetä ensinnäkään ollenkaan. Että Veikkaus on osakeyhtiö ja sen hallintoneuvosto valitsee niin kuin kaikki osakeyhtiöiden osalta, valtiojohtoisten osakeyhtiöiden osalta hallintoneuvostot valitsevat toimitusjohtajan. Että mä luulen, että kun mä olin ollut Veikkauksen hallituksessa vuodesta 1980, tunsi siis yhtiön erittäin hyvin. Ja kun se kerää varoja taiteelle, urheilulle, nuorisotyölle, niin ne on kaikki mulle todella tuttuja toiminta-alueita. Ja sitten mä oon elämäni aikana johtanut erilaisia organisaatioita. 20 vuotta, milloin eduskuntaryhmää, milloin ministeriötä, milloin eduskuntaa, omaa puoluetta, Sostem nuorisoliittoa. Että käytännön elämässä olen myös oppinut tekemään päätöksiä ja johtamisen taitoja. Ja mä olin iloinen siitä, että sitten Veikkauksen hallintoneuvosto yksimielisesti, jossa porvarillisia hallintoneuvoston jäseniä on ylivoimainen enemmistö, niin päätyivät sitten minun valintaan. Ja nyt tämän 3 vuoden aikana firma on mennyt todella hyvin ja se on voimakkaissa uudistuksen kourissa. Ja me on tuotu uutta teknologiaa ja tällä tavalla ollaan hankittu taiteelle, urheilulle ja nuorisotyölle entistä enemmän varoja. Tänä vuonna meidän pitäisi kerätä noin 1400 miljoonaa markkaa voittona ja me uskomme, että sen me saavutamme. Entisenä oululaisena ja nykyisenä vantaalaisena pikkusen fiilinkejä. Sä oot aika paljon, silloin kun olit täällä Oulussa, Kirjolla asut jo paljon pois täältä, mutta minkälaisia terveisiä lähetät tässä lama-Suomessa ja lama-Oulussa asuville ihmisille? Miltä sinusta näyttää meidän yhteiskunta, missä se seisoo ja minne se on menossa? No ensinnäkin kyllä mä koen olevani oululainen. Mä luulen, että mä oon elämäni loppuun saakka oululainen. Että siitä koskaan ei tarvi onneksi luopua. Se missä kulloinkin tekee työtä ja missä asuu, niin se on sitten ihan toinen asia. Mutta aina mä koen olevani oululainen. Minä olen mikään vantaalainen. Mitä tulee sitten tähän Suomen tämänhetkiseen tilanteeseen, niin kyllä tietenkin kaikki ajattelevat ihmiset ovat äärettömän huolestuneita. Yli 500 000 työtöntä ja näyttää siltä, että joka tapauksessa työttömyyden määrä vain seuraavan vuoden aikana kasvaa. Me taidetaan olla tällä hetkellä Euroopan raskaiten verotettu maa. Siis veroaste alkaa olemaan niin korkea, että soutajat loppuu tästä Suomesta. Ja veroaste on jo nyt nousemassa ensi vuonna niin korkeaksi, että mä luulen, että se vähentää valtion verotulojen määrää, koska ihmiset alkavat kerta kaikkiaan kiertämään tai monet eivät pysty maksamaan näitä veroja. Että kyllä tässä on nyt vakavan pohdiskelun paikka ja minusta melkein ajatuksellisesti tuntuu siltä, että kun 39 Suomi oli edellisen kerran suurin piirtein toisella tavalla, mutta eräällä tavalla samanlaisesti kansakuntana uhattuna, niin silloin 39 Suomi löysi yhteisen vihollisen. Ja silloin voitiin myös voimat koota ja rakentaa toimintamalli, jolla Suomi säilyttää itsenäisyytensä ja itsetuntonsa ja kansakuntana pitää pintansa. Minusta tuntuu, että nyt on se aika, jolloin tämmöinen pieni poliittinen taktikointi ja riidat, erimielisyydet, niin ne pitäisi nyt yrittää
kerta kaikkiaan karsia vähin. Pidän välttämättömänä, että lamasta pitää tehdä yhteinen vihollinen. Totta kai Suomi pystyy suoriutumaan tästäkin vaikeasta tilanteesta. Mutta luulen, että se edellyttää myös poliittisia muutoksia meidän yhteiskunnassa. Sitten on pakko laventaa tätä pohjaa poliittisella puolella. Tämä pankkikriisi, joka on ihan dramaattinen. 80-luvun puolivälin jälkeen Suomihan sairastui siis kertakaikkiseen vauhtisokeuteen ja tämmöisen itsetyytyväisyyden pöhöön. Puhuttiin Euroopan Japanista. Se oli käsittämätöntä. Ja nyt tietenkin tämä pankkien niin kuin tervehdyttäminen on voitava toteuttaa. Mä en usko tähän malliin, jolla nyt pankkien tervehdyttämistä toteutetaan. Ja sen lisäksi myös on tärkeää, että investoinnit tässä maassa käynnistetään. On pakko uskaltaa elvyttää. Kansalaisille on annettava niin kuin lisää niin kuin ostovoimaa, jotta me saadaan tämän oman maan taloudelliset rattaat pyörimään ja rahaa kiertoon. Että nyt pitäisi rakentaa tämmöinen suuri kriisiohjelma, mallia 39. Ja vaikka vihollinen tuleekin niin kuin eri tavalla ja se ei ole sillä tavalla fyysisesti nähtävissä, niin tämä lama on kyllä samanlainen nyt vihollinen ja kyllä Suomi on erillä tavalla niin kuin uhattuna. Ja sen takia niin tässä toivottavasti, kun nämä presidentinvaalit saadaan pois jaloista, niin voidaan alkaa rakentamaan uutta poliittista yhteistyörintamaa, johon myös työmarkkina, teollisuuden järjestöt, maataloustuottajat on otettava mukaan. Siis on pakko löytää keinot, joilla Suomi katkaisee velkaantumiseen, käynnistää kansantalouden, huolehtii siitä, että jokaisella ihmisellä on kuitenkin toimeentulo ostovoimansa käytettävissä ja tällä tavalla sitten voidaan myös ylivoimaisesti Suomen pahinta ongelmaa, työttömyyttä, ryhtyä pienentämään. Ja näihin kauniisiin myönteisiin ajatuksiin ja ennen kaikkea innostaviin ajatuksiin, mitä Matti tuossa sanoi, meidän kaikkien kansalaisten tulee ryhtyä. Oopperaa Oulusta -ohjelman lähikuvassa on meillä tänä iltana ollut Matti Ahde, naapurin poika. Me lähetetään Matin kanssa varmaan kaikille Hintan pojille ja tyttöille terveisiä. Hei hei vaan. Hei. Ja ensi viikolla meillä on uusi vieras, josta kerromme myöhemmin. Kiitoksia Matti. Kiitos.